ei mitään. Ja täällä, kun on pakko saada tän suuntainen tää liike. Joko niin, että tulee tän suuntainen liike, ja sitten tää. Tai sitten, että se tulee tuolta. Mä oon oikeesti jo näin melkein, että se laskeutuu 8. Se on se toinen. Koska jos sä viet liikkeelle, niin tääkin on mitään. Stop! Sitten se lupa. Hyvä. Sä heität. Mene. Stop. Mitä mä nyt heitän? Ei odota mua. Stop. Mä liikun hyvä. Mutta suurin piirtein näin tämä menee. Jos sä haluaisit sen oikeesti hyvin kiinni, sun pitäisi tulla tähän. Kokeillaan miten sä osaa. Tuu tähän, ota täällä paikalle ja on näin päin. Seiso ja sano hyppy. Ja sit niin hyvin, kun se kääntyy siitä, niin hyvin sen sit voi vaatia, että se kääntyy tästä taulusta. Jos on ajatus mieltä. Ihan suoraan yhtään liikettä, pelkkää kuva. Kohan kohtaa se laskee. Ei se ollut yhtään sen huonompi tuolta vauhdin kautta. Se oli kovempi vauhti, niin sitten se seuraava askel tuli tähän. Eli tää on se, että vinohyppy, missä koira yksin lähetetään kääntymään. Kysymys, kuinka hyvin se osaa sen tehdä? Hakkaa uudestaan. Älä käy yli vaan 19 astetta, yli vaan nähdä. Nyt sä oot selvinnyt. Noin. Eli tää on niinku siis se, että kun se lähetetään kääntymään, niin jos haluat saada enemmän kiinni, niin sit sun pitäisi käydä kääntämässä sitä. Ja sitten, että sit se menee se jatkohankalaksi. Eli nyt sä molemmat, sit sä pääset siihen pakkovalssiin mukaan vaan. Joo, okei. Hyvä, superhieno. Ai melkein. Pääsääntö. Joo. Hyvä. Ei mitään, uudestaan vaan. Hyvä! Tosi hyvä nyt tää merkkaus tuolta. Sä lähdit 15 älyttömän hyvin liikenteeseen. Poispäin kääntö hyvä. Sitten tuli se juoksu, joka se vei sinne kukkeen. Nyt voi sanoa, etteikö olisi varoitettu. Ota mukaan. Se hyppää aika vinoon, niin se kakkoo siellä putkea. Tara, A. Se varmaan riittää. Se on ihan asiaa, että mä pääsin kontaktiin, että hei, mä oon täällä asti.
tyhjää kenttää ja tilaa, niin sulla on aika katsoa koiraa ja huolehtia, että se on sun mukana. Nyt sulla ei oo kiinni siinä. Rauhassa sä katot, että sulla on koira mukana ja pistät sen alle. Älä tukee. Ja nyt ota. Hyvä. Koske. Mun kyllä tosi paljon välissä. No, mutta nyt äkkiä, miten kauan sä katsot sitä kuttia? Eli nyt sä olit hereillä, mä otin sen, niin mitään pahaa ei tapahtunut. Mutta siis se on vaan niinku pakko tehdä. No, niin se tuli hinkuu yskä. Täällä oli sitä pölyä ja kaikkea sellaista.